Puittisen kulma kolkki paikka. Timi Puittinen ei onnistu. Takaraudasta pomppii ulos. Siellä Karhubasketin puolustus korisukaralla muuten on iloisesti myöskin Koprien rumpuryhmää paikalla. Ja heillä on nyt aihetta rumuttaa, kun Puittinen laittaa Givens. Hyvin pääsee käsineen väliin tähän Robertson. Robertson itse ei onnistu, mutta hyökkäyslevyn jälkeen laittaa kaksi pistettä ja vahvaa. Juho Lehtoranta tullut parketille ensimmäistä kertaa tässä ottelussa. Hakamaan ohi tämä syöttö menee. Akuma löytyy korin alta ja kyllä vain se pallo sujattaa korisukasta lävitse lopulta. Hetken aikaa siinä pyörii koriraudan tuntumassa. Hakamaa ajautuu omaan ratkaisuun, eikä mene tämäkään hyökkäys. Levy kuitenkin Karhubasketille ja Hakamaa laittaa tämän levyn jälkeen kaksi pistettä. Innoma 45 sekuntia neljännestä jäljellä. Pollard, Givens. Aivan vapaa heittopaikka ja Sami Givens onnistuu. Sami Givens. 3 pinnaa. Lukkonen hyvin levypallon hoitaa siitä Juho Lehtorannan nenän edestä. Nate Pollard ei onnistu, mutta uusi mahdollisuus tarjoutuu, koska Kopret lahjoittaa pallon. Ja Pollard 2 pistettä and one vapaa heitto viivalle. Ja sehän kotiyleisölle passaa. Anthony Robertson virheen tekijänä. 32-30 Koprien johtoasemasta. Juho Lehtoran pallo sisään hyvin leikkaavalle Anthony Robertsonille ja tyylikäs on kyllä vierasjoukkueen hyökkäys. Karhubasket reagoi välittömästi aika lisällä. Robertsonillekin ollut kyllä viime ottelut aika hiljaista. Tuomala siinä lähellä virhettä. Sean Hopkins kauden takaa. Digitaalit pysähtyvät siten, että on 1-1-1 jäljellä enää tätä. Toista neljännestä Karhubasket 33, Kobrat 36. Hopkins käynnistää kotijoukkueen hyökkäyksen. Hakamaa Luukkonen, Luukkonen pallo ulos. Topias Palmia nyt uppoaa ja peukku nousee Palmi. Nikkarinen Tuomala. Puittinen kaaren takaa. Kyllä laittaa 3 pistettä tiskiin Hopkinsin estelyistä. Pollard saa pallon uudestaan Palmilta. Nate Pollard ensimmäinen on. Pallo ulos, Pollard, Sjölund ei käytä tätä heittopaikkaa. Askeltaan lähemmäs ja puoli pitkä kakkonen sisään. Christian Sjölundin ensimmäiset pisteet. Shermanin ratkaisuunko tämä kulminoituu. Sherman. Step back kolmonen ja sukkana sisään. Janne Koskinen siinä levittelee käsiään Sjölundin suuntaan. Innamaa vastaa toisessa päässä. Tärkeä kori kotijoukkueelle. Ero vain sen pinnan verran, kun lähdetään kohta neljättä neljännestä kohti. Otetaan vajaa 2 minuutin tauko kuitenkin ennen sitä ohjaamosta musiikkia hailuja pyörimään. Kiitos, koska Palmi parantelee näitä osakkeita. Hyökkäyskellossa aikaa 3 sekuntia nyt. Sherman kaaren takaa sisuuntuu ja pallo sukkana sisään. Sherman. Jäätävä suoritus. Prosentin ollessa alle 15. Sherman sitten loppuhetkillä on jäätävä mies. Bam! 3 pistettä Karhubasket reagoi aika lisällä. Tuo Innama. Nikkarinen pyllättää siellä tilanteen ulkopuolella. Nousee takaisin ylös Hopkins. Sami Givens. Tuomalaa vastaan. Kopien puolustus näyttää tällä hetkellä vielä kestävän. Palmille vapaa heittopaikka! Ja Palmi laittaa 3 pistettä tauluun. Ensimmäisellä puoliajalla oli vähän hankalampaa, mutta tällä toisella puolikkaalla on ollut ruuti sitten.
sitten ne kuivempaa ja nyt sitten tärkeällä hetkellä laittaa 3 pistettä. Varsinainen peliaika ei vielä ole päättynyt. 0,2 sekuntia tällä hetkellä isolla valotaululla. Ensimmäinen jatkoaika 5 minuuttia peliaikaa. Ruuvataan pelikelloon. Saadaanko tämän jatkoajan jälkeen sitten paremmuus näiden joukkueiden välillä selville? Givens 2 pistettä. Suurielkeisesti hän näyttää itse, että sinne ne kuuluu. Ja vapaaheitto viivalle. Mies vielä hakemaan 3. pistettä tästä hyökkäyksestä. Vapaarit tänään Givens. Innama. Givens. Hieno löytö leikkaavalle Luukkoselle. Hieno hyökkäys. Kun vajaat 100 sekuntia tätä ensimmäistä jatkoaikaa jäljellä. Palmi vastaa toisessa päässä. No miten sitten joulukuun pelaaja vastaa? Vastaa myöskin 3 pinnalla. Sherman tulee loppuun saakka 2 pistettä. Ja vapaa heitto viivalle vielä kaupan päällisiksi. Akbuba onnittelee ensimmäisenä tästä korille ajosta. Sean Hopkins. Ohi! Pollard taistelee päätyrajalta. Innama Pollard. Hyökkäyskello umpeutumassa. Sean Hopkins! Samasta hyökkäyksestä sitten. Pollard seisahtuuko tässä nyt sitten kaadubasketin hyökkäys. Eturauta menee, uusi mahdollisuus tarjoutuu. Givens ei onnistu tuohon jatkoajan loppuun. Pollard. Givens postissa. Mismatch tilanne siinä nikkarin vastassa. Ja Pollard yhdellä kädellä. Sherman. Oma ratkaisu. Mikä siinä tyytyessä, kun loukkaako siinä Sherman sitten itseään? Hän on puolikuntoinen ja nyt näyttää, että Shermanin kannalta ikävältä. Palmi käyttää tämän etsikkoaikansa. Robertson riistossa. Anthony Robertson loppuun saakka. Givens menettää pallon, Sherman pääsee juoksemaan kenttään, nostaa 2 pistettä. Pitkästä aikaa parketille pääsee muuten tässä hetkessä Christian Sjölund. Givens rynnistää kohti koria, Akbuba virheen tekijänä. Givens 2 pistettä ja vapari viivalle mahdollisuus hakemaan sitä 3. ja mahdollisuus tasoittaa lukemat tasan 101-101. Karhubasketin kenties viimeinen hyökkäys. Christian Sjölund, Givens. Ei onnistu, eturautaan menee. Hopkins menettää pallon Tuomala. Tuo se varmasti Karhubasketin kenttäpuoliskolle. Ja niin vain 2 jatkoajan jälkeen Koprat käy ryöstöretkellä IKH-areenassa ja voittaa ottelun 103-100.